Joo, morjesta taas kaikille ja tervetuloa Riitikkorivin pariin. Ja me käytiin äsken katsomassa sellainen merkkiteos, vuosikymmenen hienoin elokuva tai odotetuin elokuva, tai molempia, Catsia. Me puhutaan tästä nyt ensin tälleen niin kuin spoilerittomasti, että voitte katsoa tämän ihan huoletta, ja sitten me mennään spoilereihin, koska musta tuntuu, että kauhean moni katsojista ei tätä halua mennä katsomaan. Mutta te haluatte varmaan kuulla, mitä mieltä me oltiin tästä, vaikka se on kyllä pakko sanoa tähän, että tässä ei ole kunnollista juonta. Mitäs mieltä olette siitä näin alkuun? Mä haluaisin ehkä huuhtoa mun silmät jollain. Toi oli aika järkky. Aika tyhjentävää kyllä. Ton jälkeen yrittää mitään sanoa. Ihan ensimmäisenä mun on pakko sanoa vaan se, että mitä lapset saa tosta irti? Tai siis, että oliks toi tehty lapsille vai oliks se tehty niinku aikuisille, jotka haluu katsoa just niinku furripornoa? Vai mitä se oli? Siinä oli semmonen tosi mystinen seksuaalinen jännite niin koko ajan. Siinä oli ne kissat toisiaan tosi kiinnostavasti ja ne tanssi. Ne tuli lähemmäs toisiaan silleen vietellen ja niinku mulle tuli niinku tosi epämukava olla siinä niinku leffan aikana tosi monta kertaa. Mua kyllä kiinnostaisi tietää, miten lapset suhtautuu tuohon. Koska siis tässä on kuitenkin semmosia elementtejä, mitkä on selkeästi tehty lapsia varten. Että hei, nää on ne, missä lapset nauraa. Nää on ihan superhauskoja juttuja. Veikö kissa kielesi? Niin, ja sit semmosia kommelluksia, semmoista slapstickia ja tällaista. Niin kuin, siinä on paljon sellaisia niin kuin lapsille tehtyjä koomisia elementtejä. Mä en usko, että kovin moni aikuinen välttämättä uskaltaa kuulemansa jälkeen niin viedä lastaan tällaiseen, koska se on kuitenkin vähän se on just silleen, se olisi nolo kokemus. Se saattaisi olla vähän liian kiusallinen niin. Kokemus, joo, että vaikka lapsi ei edes taju sitä välttämättä. Ei, ja lapsi välttämättä, ja lapsi saattaa jopa kyseenalaistaa sen jutun, niin mietipä sitä vanhempien asemaa siinä, kun niitä pitäisi selittää, että mikä tämä niinku. Tätä on kauheasti haukuttu tätä leffaa, ja mäkin sanon, että tämä on kyllä aika hirveä, ihan rehellisesti sanoen, mutta mä silti löysin tässä semmosia valopilkkuja, sellaisia hyviä hetkiä. Mä olin kattonut jotain behind the scenes matskua, niin siinä näkyy, että monet niistä lavasteista, kun ne on tehty silleen niinku kissahahmot, että kun ne on niitä pienempiä, että kaikki on tehty niin isokokoisemmiksi, että näkijät, että niitä on oikeasti valmistettu. Mutta sitten tuohon on jotenkin laitettu semmoinen digitaalinen, semmoinen glossy fiilis, joka saa kaiken sitten kuitenkin näyttää aika feikiltä. Filtteri. Ja sitten ne Lontoon ne taustat, ne näytti tosi feikiltä. Ne oli ihan hirveet. Siis mä just mietin niinku sitä, että kuinka paljon tuossa on niinku praktikaalia tuossa niinku lavasteissa? Vai onko se niinku kuinka paljon se CGI, koska se näytti semmoiselle tietokoneen leikiltä niin. Homma. Vaikka siinä oli kuitenkin sellainen vähän niinku käsitys siitä, että sitä on ehkä rakennettu niin. Tollainen, mutta siinä oli just se, että siinä on niin paljon päälle liimattu näitä lisäyksiä ja kaikkea tosi hienosteltua materiaalia, niin se näyttää kieltämättä aika keinotekoiselta. Ihan ymmärrettävästi niistä kissojen ulkonäöstä tehtiin ihan sikana meemeä, koska se on todella järkyttävää. Mun mielestä kertoo paljon siitä, että ne oliko se ohjaaja Tom Hooperin, niin vielä sanoi, että ne oli sen ekan trailerin jälkeen muokannut niitä efektejä. Niin. Ja nyt ne muokkaa sitä uudestaan niitä efektejä vielä sen jälkeen, kun se oli pyörinyt viikon jenkeistä teatterissa. Ja silti se leffa näyttää noin kököltä. Siis ne kissat, se on järkyttävää. Monesti niiden naamat, niin kuin ne suut ja silmät jotenkin näyttää välillä, että ne leijuu vähän siinä naamassa silleen, että ne ihan täysin on niin kuin lukittuna niin kuin ne kaikki muut eläimet. Tässä oli hiiriä ja tässä oli torakoita ja siis hyi helvetti ja siis niin kuin ihan oikeasti. Mä ajattelin, että tämä on taktinen veto ohjaajalta tai kuka sen ikinä päättikään, että pistetään tähän vielä hirveämpiä, niin sitten ne kissat näyttää ihan ok. Niin, silleen, että sä totut niihin kissoihin niin silleen, että ne on ihan fine siihen verrattuna, mitä sieltä tulee niitä torakoita ja kaikkea muuta. Ihan hirveä. Siinä on se kohta, missä koira haukkuu. Joo, mä olin pettynyt, että se koira ei koskaan tule esiin sieltä, koska mä olin odottanut, että tuleeko sieltä niinku iso koira vai joku ihminen, joka näyttää taas sitten. Siis mä veikkaan tuolla logiikalla, millä ne veti, niin siellä tuli se ihmismäinen koira. Mikä ei olisi toiminut. Joo, mä olisin myös halunnut nähdä, että millainen kampakus sieltä tulee, mutta joo, siis visuaalisesti nää ei näyttänyt kovin painajaismaisia. Tosi epämiellyttävän näköisiä. Siis joo, siis
paitsi mun mielestä muutamissa kohdissa niin kuin näytti ihan hyvältä, mutta niin kuin ne on tosi harvoja semmoisia yksittäisiä shotteja. Niin kuin, ja siis jotenkin se tapa myös, miten ne liikkui, siis niin kuin ihan muutenkin oli jotenkin tosi semmoista, niin kuin, no tässä just puhuttiin siitä niin kuin seksuaalisesta kiimaisesta, mutta siis ne oli myös jotenkin tosi sellaiset, niin kuin, ne ei niin kuin ollut kissamaisia. Siis siinä tavallaan ne oli niin kuin ihmisiä, mutta sitten niillä oli kissojen ulkonäkö ja sitten niillä oli semmoisia kissamaisia elementtejä vaan siksi, että meille koko ajan näytetään, että nämä muuten on sitten kissoja eikä ihmisiä, että tavallaan halutaan sillä tavalla koko ajan sitä. Ja ne mainitsee koko ajan, että me ollaan kissoja ja näin edespäin. Mm. Koko ajan niin kuin se, siis sitä oikein työnnetään sitä Jollicle cats. Kuitenkin sitä toistettiin koko ajan. Sitten se näytti vaan jotenkin niin väärältä. Se näytti jotenkin luonnottomalta enemmänkin kuin kissamaiselta. Ja ne niitten, aina kun ne hyppäs hirveänmoisia matkoja, se oli ihan kauhea se efekti, kun se tuntuu aina muuttumaan semmoisen blurratuksi digihymyksi, joka sitten aina niin kuin siirtyy paikasta toiseen. Sitten se muuttuu taas ihmiseksi, kun se on siinä seuraavassa paikassa. Ja siis muutenkin, siis tää on niinku kuitenkin aika ison budjetin leffa. Mm. Ja niinku, tässä on kuitenkin tällainen niinku musikaali, jossa yleensä panostetaan siihen kuvalliseen ilmaisuun. Siis mä ajattelin, että tässä olisi nyt edes ollut niinku tosi hienoja kuvia. Mutta kun ne kuvatkin oli semmoista digimössöä, ja sitten lisäksi ne oli myös tosi niin kuin se kameratyöskentely oli tosi tylsää. Mm. Et niin kuin, ei oikeasti anneta melkein niin kuin uskaltaa pitää staattista kameraa tai sitten toisaalta luoda semmoisia eeppisiä liikeratoja toiselle kameralle. Mm. Et se tavallaan on vaan sellaista tosi tylsää, että se vaan vähän heiluu näin. Tässä ei ollut nättejä staattisia kuvia eikä kovin nättejä liikeratoja. Mm. Eli tavallaan se meni just siitä puolesta välistä tosi tylsästi, että siinä on vähän liikettä. Mutta ne on melkein staattisia ne kuvat, mutta ne liikkuu vähän sen koko ajan. Ja se on jotenkin tosi tylsää ja tosi aneemista sellaista niinku, visuaalista ilmaisua. Mä en yhtään tykännyt siitä. Mutta mun on pakko sanoa, että niinku, tietyt kuvat kuitenkin oli mun mielestä ihan nättejä. Että niissä oli semmoista omat hetkensä. Muutama siis kuva sellainen, siis niinku just sellainen, että se on pysäytetty niin siihen hetkeen, niin on välillä ihan oikeasti niinku, ihan siisten näköisiä. Niin. Ei niinku mitään valittamista. Vaikka siinä onkin se kissa vetelemässä, niin ei se silleen haittaa, koska se näyttää ihan hienolta se, niin kuin mitä ne on asetellut sen kohtauksen. Mutta sitten just se, että sitten se, miten se kohtaus etenee ja mitä siinä tulee seuraavaksi, niin se on erikoista. Erikoinen aika lievä sana. Se on, joo, mä yritän vähän lievittää tätä. Mä säälin Judi Denchia ja etenkin Ian McKellen, niin se McKellen, se näytti niin semmoiselta ressukalta koko ajan, kun se oli siinä maailman, niin kuin, se vaan niin kuin säälitti. Oikeasti. Mun mielestä McKellen näytti osittain ihan jees. Mä niinku tykkäsin sit sen lookista itse jonkun verran. Mm. Se oli semmoinen, koska tavallaan se oli niin resonant muutenkin, niin tavallaan jo sit se, niinku se raja ei ollut niin siinä ei näyttänyt niin pahalta muuta. Mut niin. Sit kun se alkoi laulaa, oli vaan semmoinen, hei Reppana, mene pois sieltä lavalta. Ai niin muuten. Tässä on niinku NS ammattilaulaja osassa rooleissa. Ja osassa on sitten semmoisia, jotka ei ikinä varmaan laulanut missään. Mutta siis tavallaan siinä on tosi jännä kontrasti niinku niissä lauluissa, että kun osa niinku oikeasti vetää sitä ihan kuin ammattilaiset, ja niinku osa on nimenomaan ammattilaulajia näistä, ja sitten osa niinku vaan on siinä, niin se on jotenkin tosi sellaista niinku sekavaa, että mitä nämä yritti, että koettiko nämä nyt tehdä tästä semmoisen inhimillisen rehellisen sillä, että siinä on tällaisia resukkaita laulajia, jotka ei ole niin hyvin laulaa, vai sitten semmoisen oikein hulppean vimpan päälle prikulleen täydellisesti nuotilleen vedetyn laulumusikaalin. Ehkä siinä yritettiin hakea vähän sitä, että niinku oikeassakin elämässä ei ole sellaisia niin kaikki täydellisiä tai kaikki ressukoita, vaan siis siinä on se, että siinä on kyllä se laatu. Niinku, ehkä siinä oli vähän sellainen, että kaikki voi vähän niinku, ehkä joo, olla. Se, en, hyvä, mä en osaa sanoa, mutta se on ei, vähän. Joo, mutta ei. Jos jotain positiivista tosiaan pitäisi sanoa, niin on ne, jotka osaa laulaa, niin ne osaa laulaa. Mutta mun on pakko sanoa, että mun mielestä noi laulut, niin kuin itsessään ne laulut sanotukselta ja musiikilta ja näin, niin ne oli aika jotenkin mitään sanomattomia, tosi unohdettavia ja semmosia joo, ja niitä samoja biisejä toistettiin monta kertaa, ne jatkuu. Sen jälkeen, kun lakkas tavallaan niin kuin nauramasta silleen, että kuinka niin kökköä kaikki oli tai niin kuin, että ei ollut enää niin ensi järkytys oli kadonnut, niin mun mielestä toka puolikas oli vaan ihan kauhean tylsä. Niin kuin ihan kauhean tylsä. Joo, ja siis just siksi, kun siinä ei ollut juonta. Okei, mennään spoilereihin. Mä en usko, että kukaan tätä nyt oikeasti menkää pois täältä, jos haluatte mennä katsomaan tämän elokuvin, mutta tässä ei ollut juonta. Tässä ei ole juonta. Siis tässä vaan esitellään uusia niitä kissoja laulujen voimin. Ja se ainoa, mitä niille kissoille annetaan persoonaa, on se, että nyt lauletaan sit just, että James Cordenin hahmo on lihava, koska se syö. Rebel Wilson on kömpelö. Mut kun ne hahmot vaan katoo heti, kun niistä on laulettu. Niin. Niillä ei ole mitään niinku persoona, se päähenkilö, se valkoinen
kissa, mikä se nimi? Victoria. Se oli muuten varmaan persoonattomia hahmo koko leffassa. Se etti niinku, se laulu oli se, että se etti niinku paikkaansa maailmassa, mutta ei sikään koskaan niinku, se vaan töksähti sinne kujalle, mistä kaikki muut kissat oli, ja sit se lauleskeli ja tanssi niiden kanssa että se, asti, että se leffa oli loppu. Niin. Just se kaava siinä on, se kissa heitetään sinne niiden sekaan, yksitellen, ne vaan esitellään, jonka jälkeen tulee transitiokohtaus seuraavaan esittelyyn, transitiokohtaus seuraavaan esittelyyn, ja sit sä alat jo katsomaan vähän sitä sillä tavalla, että okei, mä tiedän jo, mitä tässä tulee seuraavaksi tapahtumaan. Kun se hahmo on tavallaan aina täydellinen jo valmiiksi, niin se ei koe mitään muutosta ton leffan aikana. Tässä ei ollut oikeastaan mitään niin kuin kaarta näissä hahmoissa, ja ne ei ollut kiinnostavia myöskään semmosina, että ne ei muuttunut. Ja paitsi mun on pakko sanoa, että mun henkilökohtainen suosikkihahmo tässä oli se taikurihahmo. Siinä oli jotain kaarta ja siinä oli mun mielestä semmoista tietynlaista inhimillisyyttä. Ja etenkin siinä, kun se vaan yrittää taikoa ja sitä laulua jatketaan, niin mä tykkäsin siitä, kun se aina epäonnistui. Siinä oli semmoinen antiklimaattinen semmoinen niinku juttu, että kuinka se ei ikinä saa sitä. Mä tykkäsin siis siitä, mutta sit sekin kyllä kusti just sillä, kun sieltä sitten tuli se. Siis sekin just sillä, että se onne uskaus viedä sitä niin pitkälle. Ja sitten kun se hetki itse hetki tuli, että tuleeko se nyt vai eikö se tuu, niin sitä ei vaan uskallettu pitää sitten niin kuin oikeasti vaan kylmän viileänä, vaan sorruttiin siihen aika kliseiseen. Niin, sitten tulee se Judy sille. Kellään ei ole oikeasti mitään kaarta, ei mitään syvyyttä, ei mitään. Tämä on just sellaista, että niinku, tämä päähahmo, joka pitäisi olla päähahmo, ei se oikeasti ole tässä päähahmo, vaan se vaan on mukana. Ja sitten se seuraa, kun näitä muita esitellään ja mukamassa syvennetään sillä, että yritetään tavallaan tuoda sitä persoonaa esille. Ja sitten ne katoo vaan, niin kaikki nekin on sitten niinku viety pois käsistä. Niin sitten on just silleen, että mä en edes muista, ketä tää päähahmo on. Mä en edes tiedä, mikä se niinku pointti tässä leffassa on. Ei pysty investoitumaan yhtään sen näkökulmaan, just sen takia, koska sä et tiedä sitä yhtään mitään. Mitään alkuperiä ei ole, ei viitattu, ei mitään. Kaikki vaan niinku oletetaan, että kaikki tietää, mitä suurin piirtein saattaisi tapahtua. Tavallaan se, miten tämä on rakennettu, vaan sillä, että tämä on jatkuva musikaali. Tässä lauletaan koko ajan. Tässä ei anneta yhtään rauhaa niinku dialogille, joka voisi vähän syventää tätä. Tai ne laulut eivät tunnu vievän eteenpäin sitä kauheasti sitä tarinaa. Okei, muutamassa kohtauksessa kerran vuodessa sellainen kissojen hieno juhlakokoontumisorgia. Tarkoituksena se, että tämmöinen vanha kissa nainen, niin sitten kissa kuningatar, en mä osaa sanoa miksi se semmoinen jumala valitsee aina yhden, joka pääsee niinku kissojen taivaaseen. Niin sit se on Idris Elba, joka haluu päästä. Se on kovasti selkeästi vuosi yrittänyt. Se on se pahis. Se on se motiivi. Se haluu vaan päästä pahis sinne. Pahis haluu päästä taivaaseen. Jep. Ja sit kun sille sanotaan, että et pääse, niin sit käytännössä se menee ihan. Senkin olisi korvannut niin helposti sille, että se olisi vaikka, en mä tiedä, parantanut tapansa, ei ollut pahis, ei olisi pahis, niin sit se olisi. Siinä olisi ollut taas enemmän tarinakaarta kuin yhdessäkään muussa hahmossa. Mitään ei viedä loppuun, mitä ei viedä puoleen väliin. Voi naurattaa vieläkin se, kun se kiivennys siihen menee, mikä ilmakumma ilman pallon vastaava sinne taivaaseen. Se on just pääsemässä sinne. Sitten ottaa sinne narusta kiinni, sit se vaan putoo. Siis mä luulen, että tämä jatkuu vielä, tässä on joku hieno eeppinen. Mä odotin, että lopussa tulee olemaan jotain, niin kuin, että se, niin kuin, siinä tulee vielä joku sellainen niin kuin viimeinen koukku, että okei, tässä tulee tapahtua vielä tällainen pieni muutos tähän asetelmaan. Ei, se loppuu näin, ja sitten meille vaan informoidaan, mitä me jo oikeasti tavallaan tiedetään jo ennen kuin me edes nähdään tää leffa. Joo. Se kun Judi Dench kääntyy kohti kameraa, kissamonologi, tuijottava kameraa ja kertoo, että näin teidän pitää kohdella kissaa, näin teidän pitää puhutella kissalle. Näin, niin Judi Dench on niin kuin esim. Bond-leffoissa, sillä on semmoista tiettyä auktoriteettia, mutta sitten kun se on siinä vielä semmoisessa oudossa, just semmoinen kissafurry, semmoinen digihomma ja näin, niin se on niin kuin, se on vaan ahdistava, kun se tuijottaa sua. Ja sitten kun ne on silleen lopussa, että kissa ei ole kuin koira, niin on tai joo. Mä oon tullut tosi epämiellyttävää. Niin tuntuu, että sä puhuttelit niin lapsille, että ikään kuin tämä olisi joku semmoinen moraalinen lastensatu melkein. Mutta eihän tuossa ollut mitään melkein moraalista dilemmaa. Okei, ainut oli ehkä se, että siinä on ne kaksi varasta, jotka niin kuin paskoo sen koko jonkun asunnon siinä, ne kaksi kissaa. Ja sitten tämä on niin kuin, tämä päähenkilö niin kuin siinä tavallaan näytyvästä sen, että kuinka heikko se on kuitenkin tavallaan siinä, että se niin kuin sortuu kans siihen kaikkeen pahaan. Ja sitten tavallaan ollaan sillä, että
mutta sitten sekin tavallaan vaan unohtuu. Siinä ei tullut sellaista hetkeä, että okei, että voi tehdä ihan mitä vaan, eikä sille satu ihminen. No niinpä, niinpä. Ihan tosi tylsä hahmo ja niinku, no geniirinä kaikki kyllä silleen. Mä en tiedä, onko toi kuinka suoraan siitä musikaalista, koska jos on, niin se ei vaikuta kovin hyvältä. Et niinku. Mä veikkaan, että se esillepano on vaan vähän eri. Se, just se, kun niin lähestymistapa tähän leffaan on väärä jo alkuun, se jotenkin, se tuntuu jotenkin väärin kasatulta. Se ei ihan toimi suoraan niinku adaptoituna leffaan. Se toimii ehkä näytelmänä kyllä. Siinä on, kato, kun siinä on kaikki muitakin liikkuvia osia, mitkä siinä niinku edistää sitä tarinaa. Ja se tarina ehkä toimii vähän paremmin, koska siinä on vähän enemmän sitä matskua, mikä niinku, mikä edesauttaa sitä niinku tarinan ymmärtämistä. Mutta tässä näin elokuvallisesti puuttuu niin paljon. Siitä ei saa sellaista otetta, että se voisi edes toimia. Mulla tuli semmoinen fiilis, että tavallaan kun tätä katsoo, että tämä on konsepti, joka niinku selkeästi nämä ei hyödyntänyt elokuvan keinoja tässä. Niin. Et mitä niinku, kun tavallaan on eri taiteen muotoja ja teatteri voi kertoa tietyllä tavalla ja näin edespäin, niin tavallaan se, miten elokuva voi kertoa saman tarinan, niin tässä ei hyödynnetty niitä elokuvakerronnan niinku keinoja. Mikä oli tosi tylsää. Mä veikkaan, että näyttämöllä se, että just niin kuin sanotaan, se on elämys, niin tää voi toimia se, että kun sä näet itse siinä sun edessä ne jättimäiset lavasteet ja sä näet, että okei, nää osaa tanssia, nää osaa laulaa. Et tavallaan siinä se toimii, mutta sit kun se ei toimi se sama juttu niin kuin siinä leffan muodossa ja sit kun ne kissat näyttää vielä ihan kauhealta, niin se vaan kaikki se huonous vaan jää siitä tavallaan esille. Tuntuu, että teatterissa näyttämöltä tämä toimii paremmin just, että kun sä näet ne kaikki lavasteet, että sä näet niitä sen tanssimisen ja laulamisen siinä sun edessä, niin se voi olla just niin kuin häikäisevää silloin, kun se tapahtuu kaikki siinä suoraan sun edessä, näet, että tää on niitä oikeita ihmisiä, jotka tekee tätä. Mut sit kun tässä sä meet kattoo leffaa, missä ei onnistuta niin kuin, että kaikki on just sitä digimössöä semmoista, se elämyspuoli ei vakuuta sua. Se ei ja sit kun siinä ei ole sitä tarinaa, niin sit se ei osu. Et on, mua ei haittaa, jos on elämysleffoja, mitkä on niinku spektaakkeleja spektaakkelin vuoksi. Niitä voi tehdä tosi hyvin. Mut sit kun ei onnistuta tekemään semmoista, mikä vaikuttaisi, niin sitten sä vaan kiinnität huomiota kaikkiin niihin epäkohtiin. Tää tuntuu jotenkin niin väärältä koko ajan. Mä vaan huokasin helpotuksesta siinä kohtaa, kun lopputekstit vihdoin alkoi. Mä olin vaan niin kuin, että vihdoin mä olin vaan tosi turhautunut. Mä olin silleen, että tässäkö tää nyt oli. Siis mun mielestä tässä on potentiaalia, tässä on hyviä aineksia. Et mun mielestä tämä elokuva ei ole kuitenkaan ihan sysi paska, mutta on tämä aika lähellä sitä. Mutta niin, mut se on paska. On tämä paska, mutta niin, tässä on potentiaalia siihen tässä aiheessa. Mutta jotenkin tuntuu, että tässä on vaan lähdetty niinku just ihan väärin asioita miettimään. Et siis sen sijaan, että koitetaan siirtää tuommoinen eeppinen musikaali digitaalisena vaan niinku valkokankaalle, niin voitaisiin enemmän fokusoitua tarinaan. Siinä olisi vaikka kirjoittaa lisää niitä hahmoja, kohtauksia, dialogia. Vaikka se oltaisiin laulettu se dialogi, jos se olisi haluttu tehdä silleen, mutta siis, koska sekin voi toimia. Mutta jotenkin tuntuu vaan siltä, että tämä on vaan jatkuvaa musikaalia, jo päättämätön. Siinä ei ole mitään päätä eikä häntää. Ja sitten kaikki vaan rullaa eteenpäin silleen kauhealla kiireellä ja sitten tavallaan taas tuntuu, että siinä ei tapahdu yhtään mitään. Ja sit kun niinku siis tavallaan se pahis, kun esitellään tosi pahana ja niinku tälleen, että tämä nyt oikeasti pahis, että tämähän varmaan oikein kunnon vastustaa jotain. Sitten sekin vaan niinku lempataan pois ja niinku millekään ei anneta tilaa ja kaikki on vaan sellaista jatkuvaa showta. Ja sitten kun se show ei näytä hyvältä. Mä olen edelleen sitä mieltä, että ne tanssinumerot on metafora sille, että niillä on kunnon orgiat siellä koko ajan. Niin muuten varmaan onkin. Ja siis jos toi oltaisiin tehty niin kuin jotenkin älykkäämmin. Siis tässä on jotenkin niin paljon eri teitä, millä tämä olisi voinut lähteä. Sä oot vähän niin kuin se päähahmo. Sä oot ihan kuistilla, mitä siinä tapahtuu. Mutta sä oot vähän niin kuin mukana. Sä oot silleen, että no tässä okei, tässähän tämä menee. Ja sit sä oot silleen, no. Tästä on puhuttu, että tästä voi tulla ehkä jopa semmoinen uusi kulttiklassikko, mikä on niin kuin, että se on niin huono, että se on niin kuin monet alkaa niinku fanittaa tätä sen takia. Mut joo, eikä tässä mitään muuta. Kiitos erittäin paljon, että olitte täällä ja se on moro.